Tulevassa sote-uudistuksessa siirretään sosiaali- ja terveydenhuollon painopistettä peruspalveluihin ja ongelmien ennaltaehkäisyyn. Tavoitteena on myös nopeuttaa hoitoon pääsyä. Helsinkiläisille pyritään tarjoamaan aiempaa enemmän digitaalisia ja matalan kynnyksen palveluja. Helsinki on kasvava kaupunki ja tänne tulee erityisesti muualta muista kulttuureista asukkaita, jotka tietenkin tulevat osaksi kaupunkia ja tarvitsevat enemmän palveluja kuin ehkä meidän muut asukkaat. Eli maahanmuutto on yksi tärkeä asia, joka palveluihin vaikuttaa, ja myöskin sitten tällaiset asunnottomat, joita pääkaupunkiseudulla, erityisesti Helsingissä, on jonkin verran. Sitten lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyvät asiat. Nyt on aika paljon ollut kaikkia ikäviä uutisia lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyen, ja meillä kehitetään siihen liittyviä palveluja todella paljon. Sitten tietenkin ikääntyvä väestö ja heidän tarvitsemansa palvelut. Jo hyvin varhaisessakin vaiheessa, että kun eläköidytään, niin tarvitaan monenlaista tukea ja ei pelkästään semmoinen laitosmainen hoito, koska siitä pyritään yhä enemmän eroon ja vähän kevyempiin palveluihin. Ja totta kai myöskin erilaiset mielenterveyden ongelmat näkyvät. Terapiasta on puhuttu, terapiatakuusta ja sen tyyppisistä asioista, ja ne on myöskin meillä totta kai yksi osa meidän palveluketjujen kehittämistä. Eli me vastataan tietenkin siitä, että kuntalaisille tuotetaan hyviä sosiaali- ja terveyspalveluja. Me voidaan tuottaa niitä itse, hankkia ostopalveluja, käyttää seteleitä, palveluseteleitä, tai tehdä yhteistyötä myös osin erilaisten järjestöjen kanssa. Ja sen jatkokehittämistä, mitä se tarkoittaa, se palvelujen järjestäminen ja se vastuu, niin se on meillä ollut jo useamman vuoden kehittämisen yksi tärkeä painopiste. Ja siinä esimerkiksi ollaan mietitty erilaisia palvelujen tuotantotapoja, arvioitu niiden vaikutuksia ja miten ne vaikuttavat asiakkaiden ja mikä on se asiakkaan kannalta paras ja asiakkaat pääsee. Kuntalaiset pääsee ja kokemusasiantuntijat vaikuttamaan niihin palveluihin. Se on yksi keskeinen asia. Sitten me kehitetään meidän palveluverkkoa. Palveluverkko myöskin on muutakin kuin fyysinen palveluverkko, eli missä on terveys- ja hyvinvointikeskus ja perhekeskus esimerkiksi, vaan myös tämmöinen digitaalinen palveluverkko. Sitä kehitetään. Ja sitten toinen iso osa-alue, tämä puhtaasti meidän oman Helsingin tekemisen lisäksi on erikoissairaanhoidon ohjauksen kehittäminen, ja sitä tehdään Uudenmaan tasoisesti. Ja siellä on tietenkin pitkiä palveluketjuja perustasolta erikoissairaanhoitoa ja miten asiakkaat saa oikeassa paikassa palvelua. Helsingin sote-palveluja uudistetaan Tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskus-hankkeessa. Tulevaisuuden sote-keskus muodostuu yhdistämällä 3 nykyisen toimintamallin terveys- ja hyvinvointikeskusten, perhekeskusten ja senioripalveluiden tarjoamat palvelut ja kehittämällä palveluita sekä yhteisiä toimintatapoja. Tulevaisuuden sote-keskuksen kehittämiskärkiä me ollaan tunnistettu täällä Helsingin sotessa toistakymmentä. Mutta mä voisin nyt kertoa niistä 3, joita ainakin itse pidän hyvinkin tärkeinä. Ja ne liittyy saatavuuteen, ennaltaehkäisyyn ja kustannusten hillintään. Ja ensimmäinen on tämä saatavuus. Me ollaan jo pitkään kehitetty ydinprosesseja. Niistä mun mielestä tärkein on asiakkaaksi tulo. Ja se tarkoittaa sitä, että asiakkaaksi tulon täytyy olla todella monikanavainen. Ihan digitaalisesta ihan sinne paikalle saapumismahdollisuuteen asti. Kun meidän asiakkaaksi tulo onnistuu, meidän palvelut kohdentuu oikein, eli se asiakas saa sen tarpeensa mukaisen palvelun. Ja sitten toisena oli tämä ennaltaehkäisy, eli siihen sitten meillä on tämä mielenterveyspalvelujen kehittäminen. Eli lasten ja nuorten ja myös aikuisten, eli pyritään tuomaan se palvelu sinne varsin varhaiseen vaiheeseen, ettei tarvittaisikaan enää niitä korjaavia palveluja. Ja 3. on sitten tämä digitalisaatio, joka näkyy meillä joka puolella. Etävastaanotto, etätutkimukset, etähoidot, etäseurannat. Sitten ihan niin kuin robotisaation avulla tehtävät hommat, eli ei tarvitse ammattilaista ollenkaan. Chatbot, tekoäly ja niin edelleen. Tämä on iso ja laaja asia ja tällä pyritään siihen kustannusten hillintään.